Eve täällä ja tutustutaan tänään tällaisen peliin kuin Story About My Uncle. Tämä oli tullut mun Steamin pelilistaan tossa viikko 2 sitten ja en tiedä mistä oli tullut, mutta koitetaan millainen tää on. Mä oon vielä koittanut tätä ennen, vaikka tää nyt väittää mulla on tallennus, mutta... Dad? Aren't you sleeping yet? It's time for bed, honey. Dad, I can't sleep. Can you tell me a bedtime story? All right. What do you want to hear? Something about an adventure. I think I know just the thing. When I was your age, my biggest dream was to follow my Uncle Fred on one of his adventures around the world. One day, he disappeared. Yeah. I stepped into the lobby of my uncle's house. It lay just across the hill from where I lived with my mother, your grandmother. She had tried to keep me from going, but I wanted to see if Fred was home yet from his latest adventure. Joo, pidetään kuulosoimet päässämme. Komias nenä. Täältä löytyy. My uncle used to send me postcards from his long journeys. Greetings from Nepal, Galapagos, Kilimanjaro, the Amazon River. This was the first time he had left without a word, without sending cards. Fantastic Freedom Nets Disposal System. Minne kaikki menevät? No, se ehkä selviää meille. I had visited Uncle Fred's house countless of times, but in a locker, which usually was closed, I found something I hadn't seen before. It was an adventure suit. It resembled the one that Fred used, but smaller in size. Curiosity got the better of me, and I tried it on. It fit like it had been custom made for me. The most mysterious room of my uncle's house was the observatory. There he kept his newest experiments, and right now it held a pad used for disposing of garbage. Uncle Fred had warned me not to touch any of his things. But, as I said, I was a curious child. Älä koske mihinkään, mutta täällä lukee, että vedän vipusta. Semmonen alku. Okay. I landed with a crash, but thanks to the suit I wasn't hurt. I had no idea where the pad had taken me, but back then I didn't care so much about where I was going or how I would get home. Kello näriä. Ei oo ihan oikeassa ajassa. Jätesäkkikin. Onkos tää se... Minne sai kaikki jätteet hävitettyä, kun se luki taululla niin... Täällä on checkpointti. The suit protected me from falls on the ground, but not in water. I couldn't swim with this thing on. Best be careful. Se on kyllä aika puku, että ton menee uimaan.
Okei. Otetaan hyppyvoimaa ja... I was sure that someone had been here before me. Someone had built these bridges and carved these symbols, but who? Where were they now? Juosta ja hypätään, okei. No. Sitten hyppylataussia. Mikä täällä on? Sydänkauden. Okei. Liikkuvitaso ettei käy liian helpoksi. Oho, mennään yli ja... Tästä täällä. Hyppylataus ja juoksulla ja... Just pääsee. How did you know Fred had been there? Well, I found a small campsite where Fred must have slept before going further into the caves. I knew it was him because the place was littered with empty packages of his favorite hiking foods. Canned soups, tube food, and instant noodles. Tube food? That sounds gross. Oh well, it's not that bad. One winter, Uncle Fred and I went hiking into the mountains, and we were surprised by a blizzard. We were stuck in a small cabin for 2 days, and all we ate was tube food, and cold canned goulash as well. Your grandmother was worried sick, but I thought it was all very exciting. Ottaa vähän huonosti tuon hypy, jos menee vähänkin liian pitkään, niin se on heti. Hypätän nämä vähän etualassa. Ja sitten ollaan menossa sitten jo. Tää on kutossa ihan ketevä kuvittelemaan jossain. Itselläkin. Jos tää tuleekin. The power core I found activated the suit's grappling device when I picked it up. It must have been left here by my uncle. Okay. Tuohon tuo toiset boksummat. Mihin me päästään? Päästään tonne. Okay. The grappling device left a sort of symbol everywhere I grappled. I noticed similar symbols already there in the cave, and I was getting more and more certain that this place was where Fred had gone. Jaha, liikkuvaan tasan tässä. Joo, vähän vaikeutta pitää olla pelissä. Okei. Laitetaan hyppy, hypätään. Joo. Vähän yli. The adventure suit was fantastic. By combining a power leap,
With the grapple, I could fly long distances through the air at great speed. Pitää joku uusi liike ja sit sitä käytetään heti. Ja sit se yhdistetään kaikki muihin liikkeisiin. On tässä kui monimuotoisia komboiluppitelistit. Viikkoa kohtaansa. Okei. Tää pystyy vähän ohjelmaan mihin tässä tippuu. Sä menee niin helposti ylittää sitten. Okei. Joo. Painaa eteenpäin koko ajan, niin saataisiko me hyvät vauhdit tähän. No, päästiin. Tää nyt suht näyttävää peliä. Ei oo mitään ihmeellisempää tehomyllyä. On kohta 10 vuotta vanha kone, niin tätä toimii kuitenkin ihan hyvin. Eikö pitää mennä? Mennään alas vaan. Mä otin mulle kavanen kanssa. Joo. Sitten ton kiven kanssa vai? Päästäänkö me tonne jotenkin, kun me tiputetaan itsemme? On tuossa maan ylhäältä ja... Joo. Helposti. Joo. Sitten tosta päästä. Ootko nää? Mä menen ihan lähellä sitä. Joo. Noniin. Liian innokas. Joo. Ahaa. Me voidaan hyppiä 2 kertaa. Alkoi olla vähän niinku monepsis penjyhypyllä. Kunnon pomppimiset. Joo. No pitää ottaa monenkin. Ei mun tosta vielä pitänyt hypätä. Eikä nätti seivi. No, 10 päästiin. Noin. Joo, mä luulen, että me voitais jatkaa tästä ehkä ensi kerralla. Saadaan muutama tykkäys, niin tehdään uusi jakso tätä peliä ja ainakin vaikuttaa suht mielenkiintoiselta. Toivottavasti ne sanoo jotain muutakin kuin tällainen yksi luolasta vaan ja jotain muutakin maailman näkyvissä.
Mutta jos tykkäsin, niin jätä tykkäys ja pistä kanava seuraten. Niin me voidaan sitten jatkaa tätä myöhemmin. It's getting late, honey. Should we continue tomorrow? Joo, kyllä. Ja heippa sinnekin ja hyvää yötä.